4, 3, 2, 1. Mennään. Vasen täys yli pienen. Jatkuu vasen M. 20. Oikee M. Vasen helppo. 80. Lyhyt oikee helppo. Ja vasen täys yli pienen. 80. Oikee helppo. Vasen M. Jatkuu pitkä vasen eri. Oikee M yli pienen. 81. Lyhyt oikee M. 40. Lyhyt vasen täys. 20. Oikee M lopussa yli. Vasen täys. 60. Pikkunyppy. Oikee M. 20. Vasen M yli. 60. Oikee helppo. Pikkunyppy snadi vasen täys. 20. Oikee M. Lyhyt vasen täys. 40. Oikee helppo kirjaa. 60. Pirun pitkä vasen helppo yli pienen. 80. Lyhyt vasen täys. 60. Vasen täys yli. 60. Lyhyt oikee täys vesi. 80. Ei oo vettä. Pikkunyppy 100. Oikee eri 20. Ja oikee eri 20. Vasen M yli jatkuu. Pitkä vasen helppo. 40. Lyhyt vasen M. Täältä lyhyt vasen M. 60. Oikee eri loiva alku yli. Jatkuu oikee täys yli. 81. Käänty lisä. Sinne vaan. Lyhyt oikee täys. Ja vasen M. 20. Pikkunyppy oikee helppo kirraa. 20. Vasen eri rengas. Snadi oikee täys. 60. Oikee M nyppy ja vasen eri. Vasen eri. Pitkä oikee helppo yli pienen. 80. Snadi oikee täys. 60. Lyhyt vasen täys yli. 40. Lyhyt vasen helppo jatkuu vasen M. 41. Risteys vasen hidas. Risteys vasen hidas, siitä tarkemmin. 60. Oikee täys, jatkuu, lyhyt oikee helppo yli. 60. Pitkä nyppy 80. Nyppy ja lyhyt oikee täys. 40. Vasen helppo yli pienen. 80. M. Nyppy oikee täys kirjaa vähän. 60. Oikee, anna mennä. Oikee M ja vasen täys lopussa yli. 120. Nyppy snadi oikee täys. 20. Vasen helppo yli 2. 60. Oikee M jatkuu, lyhyt oikee helppo yli keventää. 40. Lyhyt vasen M, siitä keventää. Anna mennä. Ja lyhyt vasen M, 40 oikee M, 60 oikee M siitä. Oikee helppo yli 2, 80. Oikee M yli, jatkuu oikee helppo, 40. Vasen helppo yli, jatkuu lyhyt vasen M yli, älä. Nyppy hyppää, vasen täys, 60. Siitä niin. Nyppy 80. Pitkä nyppy ja lyhyt vasen helppo. 60.
lyhyt oikee helppo yli, 60. Pikkunyppy vasen täys, 80. Oikee eri loiva alku lopussa älä, täys on. Ja oikee eri loiva alku lopussa älä, 60. Oikean lopussa yli, 60. Vasen helppo jatkuu, vasen M yli hyppää. Jatkuu. Ai vittu, lyhyt vasen, jatkuu lyhyt. 60, risteys vasen K. Risteys vasen K. 80. Pikkunyppy 20. Lyhyt vasen M. 80. Pitkä oikee eri yli. Jo. Nyppy vasen M. 60. Nyppy 40. Lyhyt oikee helppo. 60. Oikee täys jatkuu. Oikee M yli. 80. Vasen helppo. 40. Oikee M. 120. Lyhyt vasen täys 100. Pikkunyppy 80. Oikee helppo lopussa yli. Jatkuu oikee M. Pikkunyppy ja vasen M. 60. Vasen M 60. Snadi vasen helppo 20. Lyhyt oikee helppo 60. Nyppy 60. Lyhyt oikee täys 80. Snadi oikee helppo 40. Vasen täys 60. Muista pitkä nyppy 20. Piilosta risteys vasen taka. Risteys vasen taka. 40. Pikkunyppy lyhyt vasen täys 80. Pikkunyppy 150. Lyhyt vasen täys 150. Pikkunyppy 80. Vasen helppo yli 80. Pikkunyppy 100. Mennään. Eli pitkä nyppy 100. Pitkä oikee M. 80. Vasen eri. Sieltä vasen eri. 60. Nyppy 200. Oikee M yli pienen. 40. Vasen helppo yli. Jatkuu. Vasen täys. 40. Oikee helppo. 60. Nyppy 60. Sinne vaan. Lyhyt vasen helppo. 60. Pikkunyppy 20. Vasen helppo rengas lopussa yli 100. Rengas sisällä. Oikee M 60. Pitkä vasen helppo. Mennään. Pitkä vasen helppo 200. Nyppy oikee täys 150. Pikkunyppy 40. Lyhyt oikee täys 40. Pikkunyppy 80. Mennään. Nyppy ja lyhyt oikee M. Heti tosta nyppyllä. Lyhyt oikee M. 60. Pikkunyppy 80. Oikee eri renkaat kirjaa. 20. Vasen M. Vasen M. 60.
Lyhyt oikee täys yli, 100. Pikkunyppy jo, vasen M renkaat, 100. Lyhyt oikee täys yli, 80. Pikkunyppy 80. Lyhyt vasen täys, 40. Oikee eri rengas. Eli oikee eri rengas. 60. Nyppy 20. Pitkä vasen M jatkuu. Lyhyt vasen eri, 40. Oikee eri yli pienen renkaat. 40. Pitkä oikee K kirjaa alusrenkaat. Täältä pitkä oikee K kirjaa alusrenkaat. 40. Vasen M, 60. Nyppy. 80. Nyppy 60. Snodi vasen täys, 150. Pikkunyppy 60. Oikee helppo älä. 40. Kestää. Pitkä vasen M. Sori, mä myös. Pitkä vasen M. Veto sinne vaan. Maan 60 oikee täys yli. Jatkuu oikee helppo yli. Sori, missä sit on maali nyt ihan kokonaan? Ei mitään.